No terve! Nyt ollaan sokerinhakureissulla. Tainan kanssa pikkusen käydään sokeria hakemassa. Taina täällä kauniisti pakkailee näitä, että kestävät kyyvissä ja tuossa olisi vielä vähän mättämistä. Elikkä tosiaan mehiläisille talviruokintasokeria. Kun otetaan ne hunajat pois, niin sitten annetaan sokeria tilalle. Täällä on näköjään yksi vaurioitunut, niin sitä tuossa äsken arveli lentävät tuonne. Muahan arvokasta sokeria ei auta heittää hukkaan. Siellä on yksi hajonnut. Niin on tuossa reunassa. Okei. Hajota pämähti. Ui voi. Yllänhän mie. Ylläthän se pitkäkätisenä. Oikeesti me perustetaan leipomoja ruvetaan. Niin. Vai panimo, mikä se tislaa? Totta. Tässä on nyt monta bisnesideaa. Niin, eihän näitä vielä ole käytetty, Niin. että näitähän voi laittaa. Tässä saattaa vielä kuule matka-aikana keksiä uusia juttuja. Käyttötarkoitus muuttuu tässä Joo, kotimatkan aikana. kyllä. Kyllä nyt vähän tuo tahti hidastuu, kun minulla tulee tässä jo tylsää välissä. No kun yritän nyt kurottaa tuolta perältä nuo, niin sit mulla tulee Aivan. vauhtia tähän lisää. Joo. No mie annan anteeksi tällä kertaa. Voin itekin vähän hidastella. Tämän kerroksen suon tästä, niin sitten alkaa vauhti. Vauhti kiihtyy. Me saatiin täältä 244 kiloa ja käydään vielä hakemassa vähän toisesta Lidlistä lisää. Mie luotin siihen, että nyt kun meillä on pienempi tää mehiläispesämäärä, niin ei tarvi etukäteen tilata. Että kyllä tää Joensuun Lidlestä löytyy tää määrä, mitä me tarvitaan. Miehän olisi itse kyllä etukäteen tehnyt tilauksen, mutta mennään tällä. Mutta täällä oli kyllä tosi hyvä palvelu. Oli kyllä todella hyvä palvelu, täytyy sanoa, että tää on Käpykankaan Lidli. Joo, Käpykankaan Lidli, niin erittäin ystävällinen ja hyvä palvelu. kyllä. Ja tehokas. Nythän tässä on sokerit kyyvissä ensimmäisestä Lidlistä. Ensimmäinen satsi lähdetään hakemaan. Toinen satsi ei ihan niin paljon tarvita nyt sitten, että varmaan joku 400 kiloa kokonaisuudessaan otetaan tätä. Ja me nyt vielä olen sanonut monta kertaa ja tuun varmasti sanomaan vielä monta kertaa, koska aina on niitä sitten, ketkä luulee, että tätä sokeria laitetaan siihen hunajan sekkaan, mutta sokeria ei laiteta hunajan sekkaan. Eli tätä käydään nyt ihan nimenomaan sitä varten, että tää menee mehiläisille talviruuaksi. Ja nyt kun otetaan mehiläisiltä hunajat pois, niin jollain se pitää heidänkin sitten eleellä se talvi. Eli nyt kun on hunajat otettu pois, mehiläisillä ei ole siellä mitään, hunajat menee meillä linkoomoon. Me lingotaan ne puhdas hunaja sinne purkkeihin sitten. Ja tämä sokeriliemi tehdään ja hunajanoton jälkeen käydään tosiaan nyt sitten syöttämään tätä mehiläisille. Ja mehiläiset tekee tästä semmoista niin kuin hunajan korviketta itselleen talveksi. Energiaa, millä pärjäävät talven yli. Niin näin. Hyvin sanoitettu. Hyvin monimutkaisesti ja selkeästi selitetty asia. Kyllä. Mutta joo, kun aina välillä kuulee tosiaan sitä, että joku hunaja on ollut, että hän osti jostain ja se on ollut vähän semmoista karkeata, että siihen on varmasti sekoitettu sokeriin, niin en usko, jos oot kotimaista hunajaa ostanut sellaiselta tarhaajalta, joka nyt vähänkin tietää mehiläistarhauksesta ja ymmärtää mitä tekee, niin siinä ei kyllä ole sokeria sekoitettu sekkaan, että se on ihan puhasta hunajaa, mutta hunaja on sellainen, että hunaja käy jossain vaiheessa luonnollisesti kitteytymään, eli kun se on tämmöistä hyvin juoksevaa heti tälle linkouksen jälkeen ja sadonkorjuun jälkeen, niin sit se alkaa purkissa pikkuhiljaa kitteytymään, eli siihen muodostuu semmoista sokerin kiderakennetta, joka sitten tuntuu, ja jotkut hunajat sitten lopulta jopa ihan kitteytyy semmoiseksi kovaksi.
lohkeavaksi hunajaksi. Ja sehän ei tarkoita, että hunaja olisi pilalla, mutta se vaan muuttaa tosiaan vähän muotoonsa. Eli se on ihan luonnollinen reaktio. Jees! Nyt meillä on toinen satsi sokeria otettu kyytiin täältä Pilkon Lidlistä. Ja täytyy nyt sanoa täältäkin, että erittäin hyvää asiakaspalvelua 10 arvoista. Olemme oikein tyytyväisiä. Nyt on semmonen... Mitä meillä nyt on? Onko 380 kiloa sukkeria kyydissä? Ja joo, no tuosta nyt piti sanoa, rupesi silloin höpöttelemään kaikkea muuta, mutta tuosta sokerista niin joku varmaan ajatteli, että eikö löydy lähempää sokeria, niin periaatteessa kun polttoainekulut laskee, niin olisi ollut varmaan ihan sama ottaa tuolta meiltä lähempää sitä aitosokeria, mitä myypi nää S-ryhmä ja eikö sitä Tokulla ja vaikka missä. Se on vähän kalliimpaa kuin tää Lidlin pelpaakke, mutta tosiaan polttoainekulut jos laskee, niin varmaan aika sama hinta olisi tullut, mutta se aitosokeri on niin huonoa. Sitä on ollut useampana vuonna tullut kokeiltu, niin se sullaa tosi huonosti. Ja sitten toinen, että se jää noihin mehiläisen ruokinta-altaiden niin kuin pohjiin, kitteytyy jotenkin. Niin en ole ollut siihen yhtään tyytyväinen, niin sitten kuitenkin taas seuraavat sokerivaihtoehdot olisi ollut niin paljon kalliimpia jo tämmöisessä määrässä, että ei oikein kannata semmosia käydä ostelemaan. Niin, tämmönen perustelu nyt tähän, miksi otimme täältä sokeria, tämmöistä sokeria. Me jatketaan tästä syömään johonkin. Joo. Sitten vielä matkalla vähän Volvoon palikkaa otetaan, että saadaan Volvo kulkemaan täysillä tehoilla, eli pakopaineen tunnistin. Tämän jälkeen olisi kyllä tarkoitus sitten laittaa Volvo myyntiin, eli en ainakaan talviaikaan tuu toista autoa tarviimaan, niin turha niitä ostaa. Pihassa seisotella. Nyt me lähdetään syömään.